Kuka oot ja missä opiskelet? Mä oon Unna ja mä opiskelen Lahden Lyseossa yleislinjalla ykkösvuotta. Joo, mä oon Nea ja mäkin opiskelen täällä Lahden Lyseossa yleislinjalla ensimmäistä vuotta. Miksi valitsit Lahden Lyseon? Mä kuulin, että Lyseossa on hyvää opetusta ja silleen muutenkin hyvä koulu, niin sitten päädyin hakemaan tänne. Joo, tää on ollut mun unelmakoulu ihan pienestä asti, kun mä oon saanut tietää tästä, että mikä on lukio ja tälleen. Ja mä oon kuullut tutuilta ja perhetutuilta ja kaikilla, että tää on hyvä koulu. Ja tää oli vaan mun unelma, niin halusin tänne. Millainen tavallinen koulupäivä on? No, meillä on oppitunteja ja ruokailut ja ihan sellainen perus, että kivoja päiviä mun mielestä täällä. Joo, nämä on kivoja ja ei ole liian pitkiä eikä rankkoja päivät. Että on kiva olla kavereiden kanssa ja saa vähän vapaatakin ja pystyy käydä kaupassa välissä ja kaikkea mukavaa, ei ole liian rankkaa. Kiitos. Kiitos.